Nyt tulee vähän asiaa lukemisesta ja lapsista. Pohditaan yhdessä miksi, mitä ihmettä ja milloin. Minä olen Ira Espoon kaupunkikirjastosta. Tervetuloa mukaan. Miksi se lukeminen on niin tärkeää? Lukutaito antaa lapselle keinoja ja erilaisia välineitä sanoittaa omia tunteita. Lukemisen kautta vahvistuu itsetuntemus ja itseluottamus. Tarinoiden siivillä on turvallista tutkia erilaisia elämän haasteita ja pohtia, kuka minä olen. Jokaisen mielikuvitus on ikioma. Sen turvin lapsi kykenee säätelemään tarinan nostamia mielikuvia tasolle, joka sopii juuri hänelle. Lukuhetkessä syntyy luonnollista vuorovaikutusta ja kipinä keskustelu syttyy vaivatta. Yksi olennainen osa tarinaa onkin keskustelu ja ihmettely. Anna rauhassa tilaa ajatuksille. Anna lapsen kysellä. Se, että lapsi juttelee, tarkoittaa, että hän osallistuu, hän on kiinnostunut. Tutkimukset osoittavat, että myös vanhemmalle lapselle lukeminen hyödyttää. Vielä 13-vuotiaskin hyötyy lukuhetkistä. Älä siis missään nimessä hyllytä iltasatuperinnettä. Jatkakaa yhdessä lukemista vielä koululaisen kanssa. Senkin jälkeen voitte lukea samassa tilassa, kokemuksia jakaen, keskustellen. Muista myös, että omalla äidinkielellä lukeminen tukee kaikkia kielten oppimista ja sitä kautta tietenkin myös lukutaitoa. Lue siis lapselle omalla tunnekielelläsi, sillä kielellä, joka on sinun ensimmäinen kielesi. Lisää tutkimustietoa asiasta löydät luelapselle.fi-osoitteesta. Nyt kun syyt ovat selkeät, seuraava askel onkin löytää sopivaa luettavaa. Tämä on usein se suurin kynnys. Mutta ei se mitään. Aloittakaa ihan pienestä. Maistelkaa palasia sivu kerrallaan, kunnes jokin koukuttaa. Kokeilkaa jotain aivan erilaista. Etsikää yhdessä, olkaa avoimia kokemuksista. Älä koskaan tyrmää lapsen ehdotusta. Ja jos lapsella on suosikki, joka ei ole aikuisen suosikki, lapsi voittaa aina. 36. ryhmähau voi olla portti johonkin muuhun. Se lukeminen kannattaa aina, ihan oikeasti. Älkää jumittako siihen formaattiin. Perinteinen paperikirja on vain yksi lukemisen muoto. Kokeilkaa e-kirjoja. Kuunnelkaa vaikka äänikirjoja. Kurkistakaa kansalliseen e-kirjastoon. Lukekaa sarjakuvia, lukekaa sanomalehtiä. Maistelkaa runoja, testatkaa säiromaania. Ja aikuinen, jos luet itse e-kirjaa puhelimella tai kuuntelet äänikirjaa, muista kertoa sitä lapselle. Muuten siitä tulee vain aikuisen nimetöntä ruutuaikaa. Ja muista, kirjan saa ehdottomasti jättää kesken ja se saa ehdottomasti olla tyhmä. Tutkimusten mukaan lukemisen hyödyt ovat parhaat 15 minuutin jälkeen. Mutta 5 minuuttia on silti aina parempi kuin 0 minuuttia. Tässäkin toimii porttiteoria. Sitoudutaan 5 minuuttiin ja joskus se venähtää reilusti, kun tarina vie. Aikuisellekin voi olla hyvä pitää pieni tauko ruudusta, töistä, kotitöistä ja siitä toisestakin ruudusta. Yksi hyvä idea on laittaa muistutus puhelimeen. Kun muistutus kilisee, kaikki muu jää, karataan hetkeksi tarinaan. Pyykit jaksavat kuunnella monta satua siellä pesukoneessa, ne ei karkaa mihinkään. Mutta ennen kaikkea tee siitä lukemisesta mieluinen rutiini, ei kotitehtävä. Älä liitä sitä pakkoon, arkeen ja kurjuuteen. Äläkä missään nimessä perustele asiaa lapselle tutkimuksille ja järjellä. Koska tämä on hyvä juttu. Tämä on se pieni pakohetki todellisuudesta. Anna myös itsellesi armoa aikuisena, jos tämä rutiini on uusi. Totut siihen kyllä ja alat näkeä hyödyt pienessä paussissa. Kirjailija Siri Kolu on sanonut, että kirjan pitää olla arkiesine. Älä siis piilota kirjoja. Pidä ne näkyvissä, pidä ne saatavissa. Tee lukemisesta helppoa, arkista, jokapäiväistä. Varmista, että
Ympäristö on mieluinen ja rauhallinen. Luokaa lukupesiä, joissa tyynykasat ja kirjat odottavat arjessa. Siellä lukumajoissa, siellä ei mietitä matikan läksyjä tai kotivakuutuksen kilpailutusta. Siellä asuu vain tarinat. Puskekaa teidän arkeen kirjastorutiini. Käykää kirjastossa kerran viikossa, kerran 2 viikossa, kuukaudessa, mikä vain teidän aikataulun sopii. Hengailkaa siellä, olkaa kirjojen lähellä, tutkikaa niitä. Ei mitään kummempia päämääriä. Lainatkaa uusia kirjoja, palauttakaa ne pahanmakuiset, joita olette jo maistellut. Kirjastot ovat turvallisia paikkoja lapsille ja nuorille. Kirjojen läsnäolon lisäksi siellä tilassa on aina turvallisia aikuisia. Ei ole painetta suorittaa, ei ole painetta ostaa mitään. Kirjastoissa järjestetään myös jatkuvasti ilmaisia kerhoja ja tapahtumia ihan kaiken ikäisille. Kirjasto ei tuomitse, tila on aina asiakkaita varten. Kysykää ja jutelkaa, tulkaa tutkimaan. Tulkaa lukemaan kirjaston lukulemmikeille. Lukulemmikit, kuten lukukoirat, ovat kuuntelemisen ammattilaisia. Rauhallisia eläimiä, jotka eivät hauku tai korjaa kenenkään lukemista. Kokeilkaa myös erilaisia diplomeita, satudiplomeita ja perinteisiä lukudiplomeita. Ne auttavat löytämään lukemista. Ja hei vinkkinä, jos koulussa käytetään kunnarilukudiplomia, loikatkaa sivulle kunnarilistat.fi. Sieltä näette, mitä kunnarikirjoja on juuri teidän kirjastossanne tällä hetkellä. Lupaan, että se säästää ihan kaikkien hermoja. Aivan valtavan määrän vinkkejä löydätte Helmet-sivujen lapset ja nuoret -osiosta. Siellä on valmiita kirjalistoja eri teemoista, nalleista nepsyyn. Mutta ennen kaikkea muistakaa, me ollaan niitä ammattilaisia. Haastakaa meidät kirjastossa löytämään lukemista lapsellenne ja teille itsellenne. Kirjaston omaan Oravan Kirjastokurren YouTube-kanava, jolla te olette jo tätä videota katsoessanne. Se on sellainen aarrearkku. Sieltä löytyy vinkkejä eri-ikäisille, satutuokioita, musiikkia, paljon muuta. Kirjastossa voitte myös käyttää Lukulumo-sovellusta, jolta voi kuunnella tarinoita monella eri kielellä. Lopuksi vielä yksi mun lempilainauksista. Kirjailija Jyri Paretskoi on sanonut, että lukemisen pitäisi olla jokapäiväinen tapa, vähän kuin hampaiden harjaus. Jyri tarkoitti tällä ehkä sitä, että lukeminen tulisi yhyttää sinne arjen rutiineihin samalla tavalla kuin kaikki muutkin kehon ja mielen hyvinvointia tukevat asiat. Mutta mä ehkä näen tässä myös sen kulman, että joskus niitä hampaita tulee harjattua joka purupinnalta todella perusteellisesti sen 2 minuuttia. Toisena päivänä taas tehdään semmoinen pikapesu ja sillä selvitään taas seuraavaan päivään ihan hyvin. Sama pätee ehkä myös siihen lukemiseen. Pitäkää rutiineista kiinni ihan kaikesta huolimatta. Nähdään kirjastossa.